Rakkautta on, vuoden taikaa suloinen. On ystävä mieli tuo meillä jokaisella. On lämmin tuo suojelusenkeli rakkauden. On lämmin tuo lasten taikarakkauden. On lämmin sydän tuo, taivaan isä tuo. Hän pitää meitä sydämellä aina. On ystävyyspolku tuo, rakkautta tuo. On ystävä mieli jokaisella rakkauden. On lämmin ystävä enkeli silmien. On taivaan isä sydämessä aina. Hän pitää meitä hyvänä, hyvinä pahoina. Hän suojelee meitä kaikelta pahalta aina. On rakkautta tuo enkeli silmien. On suojelusenkeli meillä jokaisella rakkauden. On sydän ystävä tuo rakkauden perhosen. On rakkauden tuo taika, taika rakkauden. On taivaan isä tuo taika perhonen. Hän pitää meitä hyvänä rakkauden. Kultaista vointia ystävät kollegat tämän arkeen. Vuotta 2023. Turvallista mieltä jokaiseen. Kiitos. Paitoka teille jokaiseen. Laamiin.